Suomen eduskunnassa alkoholin nauttiminen, kuten näissä kaikissa muissakin ammateissa, ei ole suotavaa. Vaikka poliitikkoja on historiassa nähty useinkin humalassa, niin nykyisin ainakin eduskunnan istunnot on näin ulkoapäin katsottuna varsin kuivia. Eduskunnan kahvilalla on oikeudet alkoholin myymiseen edelleen, mutta itse istunnoissa harvoin enää humalaisia puheenvuoroja kuullaan. Myös Belgian parlamentissa on alkoholi virrannut. Itse asiassa Belgian parlamentissa on parin viimeisen vuosikymmenen aikana saatu nauttia jopa ilmasta alkoholia. Aikanaan päätös alkoholin ilmaista tarjoilusta tehtiin, koska kansanedustajat edustajat karkas istunnoista lähibaareihin. Belgiassa käytiin aika tiukkaa debattia ilmaisen alkoholin hyödyistä ja haitoista. Ja lopulta tämän vuoden alusta tämä ilmainen alkoholitarjoilu lopetettiin. Ja nykyisin Belgiassakin tulee maksaa alkoholista, jota sieltä kyllä edelleen saa. Kahvi sentään säily ilmaisena. Isossa Britanniassa sen sijaan on mahdollista ainakin kerran vuodessa juoda alkoholia puheenpitämisen yhteydessä ihan luvan kanssa. Saarivaltiossa on jo pitkään ollut perinne, että vuosittaisen budjetin esittelypuheen yhteydessä edustaja saa juoda ihan mitä huvittaa. Kyseinen puhe on lyhimmillään kestänyt 45 minuuttia, joten juotavaa siis todella tarvitaan. Suurin osa edustajasta valitsee esimerkiksi mineraalivettä juomakseen, mutta puheen yhteydessä on juotu myös ainakin viskiä, brändiä ja cherryä. Suomen historiassa politiikka on ainakin Venäjän suhteiden osalta liukastettu alkoholilla ja joskus vähän liiankin voimakkaasti. Koko yön kestäviä kosteita saunabileitä ulkomaanpoliitikkojen kanssa ei nykyisin juurikaan vietetä ainakaan julkisesti. Aikanaan vallinneet normaali käytännöt on muuttuneet vuosien varrella ja hyvä näin. Itseen pitäisi täysin luotettavana sellaisia neuvottelutuloksia, joiden takana on enemmän promilleja kuin neuvottelutunteja. Tosin ei ne selvätkään päätökset aina ihan kaikkein järkevimpiä ole.